Hyvät häävieraat, rakkaat sukulaiset ja ystävät. Tänään me olemme kokoontuneet tänne Suomenlinnaan juhlimaan Emiliaa ja Villeä. Ja mikäpä olisi kauniimpi paikka sille. Emilia on lahjakas. Hänellä on luovuutta, rohkeutta ja oma tapa tehdä asiat, usein käytännöllisesti ja suoraan. Isät kuulevat asiat usein viimeisenä. Kun Emilia ei enää pystynyt salaamaan rakkauttaan Villeen, minäkin sain kuulla. He olivat olleet yhdessä kai jo vuoden. Ja kun tapasin Villen, ensimmäisen kerran huokasin helpoituksesta. Tämä ei ole vävypoika, tämä on vävymies. Villen älykkyys, huumorintaju, rauhallisuus, kädentaidot tekivät heti vaikutuksen. Maybe this is the season of love. Villen tapa kunnioittaa perinteitä ilahdutti minua kovasti. Hän pyysi Emilian kättä. Emilia meinasi repiä pelihousunsa ja sanoi, ettei ole mitään kauppatavaraa. Mutta kyllä hänkin ymmärsi, että kyse oli kunnioituksesta, ei kaupasta. Nyt kun juhlavalmisteluinen stressi on vaihtunut rakkauden juhlaan, on ilo katsoa ympärille. Kaikki läheiset täällä teidän ympärillä. Uskon ja toivon, että rakkaus ja yhteiset arvot kantavat ja kannattelevat teidät läpi elämän. Nostakaamme siis maljat Emilialle ja Villelle ja kohottakaamme vielä yhteinen kolminkertainen hurraa-huuto Emilialle ja Ville Lehtolalle. Hip hip, hurraa! Hip hip, hurraa! Hip hip, hurraa! Loppukevennysvitsi, mutta vielä tulee sitten. Avioliitto on kuin pelaisi aljasta. Yksi huutaa naama punaisena ja toinen yrittää arvata, mistä tässä on kyse. Se oli se vitsi ja